No niin, täällä ollaan Kuikan kämpillä. Eli missä? Kuhmossa entinen Metsähallituksen Savotta-kämppä ja ostettiin meidän yritykselle Vaidlansuola Finland Oy:lle pari vuotta sitten tukikohdaksi. Eli tämä on meidän base camp ja täällä on 40 vuodepaikkaa, rantasauna, savusauna, luontoympäristö mahtavimmillaan, metsää, järveä ja sitten tästä 10 kilometrin säteellä on 22 piilokojua, joihin mennään aina yöksi kahtomaan petuja ja kuvaamaan. Eli täällä on toisin sanoen ihmisen hyvä olla. Pitäisi olla, että jos on paha olla, niin sitten on jossakin muualla vika. Eli käytännössä kun tänne tulee, niin täältä löytyy kaikki tarvittava siihen aikaan kun ollaan täällä. Täällä ruoka, majoitus ja aktiviteetteja ja sitten se pääjuttu, niin villieläimet. Siis normaalisti kyllä, mutta nyt on maaliskuun puolivälistä jälkeen ja jatkuu varmaan pitkälle heinäkuuhun, ellei koko syksyyn, kun ulkomaalaiset ovat peruneet tulonsa ja Finnair ei lennä Kajaaniin. Ja on kotimaisia matkailijoita pelkästään ja hyvin vähän porukkaa. Että normaalitilannehan täällä on se, että lentokentälle tulee Kajaaniin 20 henkeä ja me haetaan ne sieltä ja ne on täällä sitten niin kuin meidän hostissa ja sitten viedään takaisin kentälle ja se viipymä on 3-7 yötä. Ja nyt näitä porukoita ei ole yhtään. Joo. Eli niin kuin tähänkin alaan niin korona on vaikuttanut. Eli mitä suomalaiset ihmiset vois tehdä, niin ne vois harrastaa nyt kotimaan matkailua, sellaista mitä ne ei ole tehnyt ja tulla esimerkiksi katsomaan susia ja karhuja tänne. Joo, nyt on ollut silleen luksusolosuhteet, vaikka meillä on muutamia kojuja, joita sanotaan luksukseksi, kun siellä on erilliset vessat ja sängyt, mutta niitä on todella luksusta suomalaisille harvoille, kun saattaa olla, että on yksi henkilö yhdessä kojussa, 2 toisessa, 1 toisessa, 2 toisessa ja 50 kojua rinnakkain ja jokaisella on oma koju. Yleensähän ei voida sijoittaa sillä, että esimerkiksi 8 hengen kojussa olisi 1 henkilö, koska on porukkaa niin paljon, että nyt on niin tilaa ollut mahtavasti, että ne, jotka ovat päässeet, niin saavat nauttia siitä väljyydestä. Joo. Ja nyt on näköjään eläimiäkin ollut ihan hyvin liikkeellä, että viime yö oli aika tapahtumarikas, ehkä jopa vähän poikkeuksellisen rikaskin viime viikkoihin nähden ilmeisesti. Vuosi sitten alueella syntyneistä 5 pentueen laumasta, susilaumasta, niin 3 pentua on jäänyt jäljelle alfojen kanssa. Sitten äiskällä on kuvista päätellen uudet pennut lähistöllä. Ja ne on ihan meidän ruokien varassa, mikä on silleen hyvä, että ne ei hortoile muualle, eivätkä häiritse ihmisiä pihoilla, eivätkä tapaa sitten hirviä, että ne pysyy koko ajan siinä kojualueella, rajavyöhykkeellä vielä pääosin pienellä alueella. Ja ne on sitten niin tottuneita tähän meidän toimintaan, kun me ei ole niitä häiritty ja ovat pennusta lähtien käyneet siinä. Ne luulee, että kojut ja kameraraksutus kuuluu niin kuin normaaliin elämään susille. Yeah. Mutta käytännössä niin mitä tarkoittaa se, että tänne tullaan kuvaamaan ja katselemaan karhuja, eli iltapäivästä saavutaan ja 5 aikoihin lähdetään kojuille. Kello 14-16 on se tuloaika ja niin kuin normaali majoituskäytäntö, niin annetaan huoneet ja sitten kello 16 on dinneri. Sitten otetaan eväät kämpiltä tästä huoneesta, missä nyt ollaan, niin tuossa on niin kuin noutopöytä normaalisti, mitä nyt ei ole. Ja sitten kello 17 lähdetään autoletkat, jopa mennään 5 eri kohteeseen, eli meillä on esimerkiksi kallio, lampi, metsäpaikka, karavaani, paradiissuoalue ja opastetaan sitten ihmiset omiin kojuihinsa ja sitten aamulla kello 8 on paluurytmi ja 9 on aamiainen ja sen jälkeen sitten kuvien latausta, saunomista, uimista, nukkumista, lepäilyä tai lähiretkeilyä, mitä itse kukin jaksaa valvotun yön jälkeen. Joo, ja valvottu yö on tällä hetkellä hyvin pitkä, että tällä hetkellä niin viime yönäkin itse niin läpi yön pystyy kuvaamaan jo kirkkaana yönä, niin siinä ei paljon tule nukuttua, että syksyllä sitten kuvaajakin saa sitä lepoaikaa. Joo, no sitten taas syys-lokakuu on tavallaan hienoa aikaa, kun on ruska ja on pimeätä jo 7-8 illalla, niin lähdetään ensin kello 14 kojuun, syödään kello 13 ja tullaan kello 19-20 takaisin ja saadaan nukkua kunnon yöt ja aamisen jälkeen voi ottaa ruskakuvia, aamusumuja, katsella jotakin muuta. Ei tule niin kuin väsymys. Nyt on pahin vihollinen, meillä on tämä väsymys. Kyllä. Joo, ja nyt tällä hetkellä on vähän poikkeuksellisesti ulkolämpömittarina, että 28 astetta varjossa, niin tuossa on aika kuuma oltava kojussa niin kuin tuolla ulkonakin. Että muutenkin vetää aina veteläksi väsymys, mutta jos alkaa olla 30 tämmöinen, niin tuntuu että ei kauheasti kiinnosta sitten päivätekemiset. Niin, sehän se on, että se vie sitä voimia. Se, mitä täällä on itse ainakin huomannut, niin kohta aika monen eri maan kansalaisia.
niin ilmeisesti asiakaskirjo näin korona-ajan ulkopuolella niin on erittäin runsas. Normaali tilanne on tässä dinnerillä, että 5-10 kieltä on niin kuin menossa ihmisillä, eli meillä käy 30 maasta 800-1000 henkeä vuodessa. Ja tämä hommahan lähti siitä liikkeelle, että 70-luvun loppuvuodella Suomussalmella aloitin kuvaamaan karhuja Härkösen Pertin kanssa ja sitten oltiin muutama vuosi ihan itsekseen yksin tai kaksin kojussa ja että jees karhukuvia, että onpa hienoa saada karhukuvia ja sitten 80-luvulla lähdin Ruotsiin esitelmöimään karhuista Vårgårda fotofestivaalille. Kerroin innoissani karhuista ja sitten kohta Norjaan menin norjalaisille kertomaan ja sitten tuli pieni ongelma. Kuvaajat oli jonossa ja kysyi, että mitä maksaa Lassi, että he tulee sinun kanssa kuvaamaan karhuja. Ja mä sanoin, että en mä voi ottaa, että mulla on yksi koju, johon mahtuu 2 ukkoa. Sitten niitä vaan rupesi tulemaan 80-luvun lopulta ensimmäiset. Ja niitä tuli ja ihan vaan siis sille, että eivät edes ilmoittaneet, vaan ajoivat tänne paikan päälle. Kun asun Kajaanissa, niin Kajaanissa oli oven takana kaveri ja sanoi, että hän tuli kuvaamaan karhuja, että sai sinun osoitteen, kun ei ollut vielä nettijutut oikein silloin voimissa, eikä somemaailmasta ollut mitään tietoa. Sitten kun Sami, minun poika, muutti etelästä takaisin tänne kotikunnille, niin sitten saa niin kuin lisää voimavaroja tähän järjestelyyn. Mehän pyöritin yksinään monta vuotta, että Kajaanissa kokkasin keiton ja jääkytin pakasteessa ja toin sitten johonkin vuokrakohteeseen ja oli pari asiakasta ja sitten Trangialla kokattiin päivällä ulkona mökkien edustalla ja niin edelleen. Nythän meillä on 8-10 hengen työryhmä ja Samin kanssa on tämä osakeyhtiö Kimpassa, pojan kanssa omistetaan ja nyt meillä on niin useampi henkilö, joka pystyy operoimaan ja pyörittämään, ettei tätä yksin enää kukaan hallitse. Joo, ja bisneksenä ja tää onkin ollut kasvava. Joo, ja sitten samaanhan on tuotteeseen, eli tähän wildlife-tuotteeseen, niin on päätynyt moni muukin niin kuin luontokuvaaja, että aika on muuttunut, kuvakaupalla ei taho enää elää ja sitten ihmiset on yhä kaupunkilaisempia ja kaukana erämaapalveluista, joita ei osata ja rahaa kuitenkin on luontomatkailuun käytettäväksi. Eli ostetaan valmiita safareita, pakettia ja sitten kuvaajat ja ne paikalliset muihinkin safareihin liittyen, jotka osaa luonnossa toiminnasta, ne ovat oppaana. Eli se on niin semmoinen globaali ilmiö ollut nyt pitkään, että ostopalveluna tykätään saada se paras mahdollinen lopputulos aina, mennäänpä Intiaan, Venäjälle, Suomeen tai Afrikkaan. Kyllä. Ja täällähän käy paljon muitakin kuin kuvaajia, eli vaan ihmisiä katselemassa ja nauttimassa luonnosta. Juu, aluksihan se oli huvittavaa, kun oli ihmisiä puolituttuja, jotka sanoivat, että saako he tulla sinne sinun mukaan, kun meillä ei ole kameraa. Ja sitten minä aloin ihmettelemään, että mitä hemmettiä, että miksi te nuo ajattelette, niin hän sanoi, että no kun se on se kuvaajien juttu siellä kojussa istuminen. Mä sanoin, että tulkaa toki, että siellähän voi olla vaikka lapsiperheitä ja metsästäjäryhmiä ja kaveriporukoita, hääpareja ja niin edelleen. Ja nythän tämä on niin kuin mennyt sillä tavalla oikeaan suuntaan, että luontoelämyksiä haetaan ilman kuvaamista. Tämä ei ole enää niin kuin meidän luontokuvaajien juttu ollenkaan, vaan tämä on laajentunut kaikkiin kansalaisryhmiin ja ihmiset niin kuin haluaa sen upean kokemuksen, että perhe oli viime yönäkin yhdessä 4-henkinen perhe, 2 lasta ja ne näkivät karhun, suden, ahman ja sitten saavat siitä puheenaihetta ja tuovat kavereita ja tulevat uudestaan ja ovat innostuneita luonnosta. Ja tämä on myös luonnonsuojelu kasvattavaa työtä, että kun nähdään petoja niiden oikeassa ympäristössä ja ne mittasuhteet, mitä on median kautta susiin liittyen, niin ne on niin ihan väärät ja tiedot ei ole oikeita, mutta kun täällä pääsee katselemaan, niin tämmöinen kuin susipelko niin häviää. Kyllä. Joo, ja se, mikä varmaan on yksi tehokkaimmista markkinointivälineistä, niin on se puskaradio ja sitten nykypäivänä se sosiaalinen media, kun ihmiset tulee tänne ja he saa niitä kokemuksia, he jakaa niitä läheisilleen, kavereilleen, tuntemattomille, jotka seuraa heidän elämää ja sitä kautta sitten löytää myös teidät. No on hyvin vähän ikinä ostettu mainostilaa niin kuin koskaan mistään, että niin kuin kerroin, se Ruotsin ja Norjan kuvaajien kautta lähti liikkeelle ja sitten kun se laajeni, että kaverit näytti kuvia kotimaassa ja kertovat, että Lassin luona otettiin, niin sitten taas tuli lisää ja lisää. Sitten hyvä oli se, että mä en ole enää yksin, että 90-luvun loppupuolella tuli alueelle muita yrittäjiä, jotka rupesivat tekemään samaa, eli karhujen katselua ja kuvaamista. Ja sitten tämä elinkeinohan olisi kuollut siihen, jos se olisi ollut meikäläisen varassa, vaan nyt kun meillä on 30 yritystä Suomessa, jotka on pääosin tässä itärajalla, ja Kainuu, Kuhmo, Suomussalmi, Pohjois-Karjalan alueella, niin nyt on kysymys niin kuin matkailutuotteista, elämyssafareista, työpaikoista, rahasta. Alue saa aluetuloa, niin liikennöitsijät, Finnair, supermarketit,
matkamuistot, kaikki nämä. Ja taksarit on meidän puolella, jotka haluavat niin kuin meiltä asiakkaita ja kyytejä. Et ennen kuin se oli joku yksittäinen kuvaaja rämpimässä metässä ja kuvaamassa ja ruokkimassa karhuja, niin paheksuttiin syvästi, mutta nyt ymmärretään, että tässä on niin kuin elinkeinosta kysymys. Kyllä, että työpaikat on muutenkin menossa isoihin kasvukeskuksiin, niin tässä on tällaista syrjäisempien kylien niin kuin ratkaisua, että täälläkin pystyy vielä harjoittamaan elinkeinoa. Joo, ja tämä on ihan hyvä linja näin, että pieniä perheyrityksiä on muutama kymmenen tässä itärajalla, ja sitten just tämä petopelkojen voittaminen on yksi hyvä asia, mitä me pystytään tekemään. Ihmisten käsitykset ja asenteet eläimistä niin on toisenlaiset sen jälkeen, kun ne on täällä ollut safarilla ja katselleet kiikarin kanssa ja ottaneet kuvia ja saaneet sen oikean kontaktin luontoon. Kyllä, ja juuri se, ehkä se perheyritys on se sana just, että kun sä tuut tänne, niin se kyllä huomaa, että sä tuut semmoisen niin kuin perheyrityksen luokse, etkä suuremman yrityksen palkollisten hoidettavaksi. Että kyllä se niin kuin aistii tuosta ilmapiiristä, että täällä on niin kuin se hyvä ihmisen olla ja hyvä ilmapiiri ja kysymyksiin vastataan ja neuvotaan ja täällä ei olla niin kuin väkisin palvelemassa niitä Joo, ihmisiä. ja meitä on niin vähän siis sekä henkilökunnan puolella että asiakaspuolella. Nämähän ei ole mitään Tokion hotellin tuhansia per yö, vaan muutama kymmenen aina maksimissaan. Että kaikki on niin kuin samaa perhettä, että asiakkaat ja me niin sanottu staffi täällä, niin me ollaan samassa veneessä ja samassa pulassa, että 60 kilometriä on maito loppuu, niin Kuhmosta lähettävä hakemaan elintarvikkeita ja sitten ympärillä ei ole mitään muuta kuin erämaata ja metsää. Niin tavallaan niin tämä miljöö tekee sen ja sen aistii, että ollaan niin kuin luonnossa ja kaikki ollaan niin kuin samaa. Kyllä. Näihin sanoihin on ehkä hyvä lopettaa tämä haastattelu. Kiitos Lassi. On ollut taas jälleen kiva olla vieraana ja ensi yönä kuvataan vielä lisää. Ja sitten seuraavaan kertaan, niin sitä ei tiedä onko se syksyllä vai ensi vuonna. Toivotaan, että korona avaa ovia sillä lailla, että tänne löytää taas ulkomaalaiset ihmiset ja kotimaiset siinä välissä. Jos maailma avautuu tämän koronan takia, niin 2021 tulee olemaan pienimuotoinen kaos meille kaikille. Että nyt varaukset on siirtynyt, isot ryhmät jo tällä hetkellä on jo 7 kuukauden ajalle joka viikolle ryhmävarauksia, jotka on peruuntuneet, sitten uusia on tulossa, eli kapasiteetti ei meillä enää riitä ensi vuonna, jos katsotaan taas niin kuin mitä seuraa nyt tämän vuoden tästä katastrofista. Eli suomalaisille tulkaa tänä vuonna, ensi vuonna olla ruuhkaa. Joo, nyt kannattaa tietysti käydä siis kotimaiset, koska nyt on tilaa. Ja